Hei, olen Matias ja olen 19-vuotias. Mitä arkeesi sisältyy? Opiskelen ammattiopiston Luovissa Telma-opinnoissa 3. ja samalla viimeistä vuotta. Kuinka voit? Voin tällä hetkellä tosi hyvin. Vaikka välillä tulee sellaisia päiviä, että ahdistaa, niin kyllä mä niistä pääsen yli tavalla tai toisella. Mutta omasta mielestäni mun henkinen hyvinvointini ja elämäni on aika hyvä. Mitkä asiat tuovat sinulle iloa ja onnea? Iloa ja onnea tuovat mun elämässäni muun muassa lähipiiri, kuten rakkaat ystävät, perheet ja sukulaiset sekä muun muassa mielenkiinnon kohteet ja tekemiset elokuvien katselusta aina keräilyyn ja musiikin tekemiseen. Mitkä asiat ovat sinulle tärkeimpiä? Tärkeintä on elämässäni se, että niin minulla kuin myös muillakin ihmisillä on kaikki hyvin. Että kaikilla on oikeus hyvinvointiin ja kaikilla on oikeus muun muassa hakea apua omiin ongelmiinsa ja muun muassa kaikilla on ylipäätään oikeus hyvään elämään. Oletko joskus kokenut heikentymistä hyvinvoinnissasi? Olen kohdannut notkahduksia mun elämässäni. Suurimmassa osassa on ollut semmoiset, että niistä on päässyt yli, mutta joskus tulee niitä päiviä, että niistä ei ole päässyt yli ja tuntuu siltä, että jää loputtomasti siihen, mutta olen aina päässyt niistä yli tavalla tai toisella. Mikä auttaa, kun voit huonosti? Minun keinoni muun muassa pahoinvoinnin ylipääsemiseksi ovat muun muassa jutteleminen jonkun luotettavan aikuisen kanssa tai muun muassa omien mielenkiinnon juttujen tekeminen, jotka tuottavat minulle vaikkapa hyvää mieltä. Voin myöntää sen, että niistä ei ihan heti pääse yli, mutta pikkuhiljaa ajajien kanssa. Mitä olet oppinut haastavista ajoista? Olen oppinut sen, että ne kuuluvat osaksi ihmisen elämää siihen aikuiseksi ja ihmisen kasvuun. Ja niistä on hyötyä se, että sinulla on myös kokemusta niistä, että jos joku muu sinun lähipiirissäsi kokee melkein samoja tai samankaltaisia olotiloja, voit toimia hänelle vaikkapa tukena tai hyvänä esimerkkinä. Mitä haluaisit vielä kertoa? Haluan kertoa kaikille Suomen nuorille, että kannattaa ehdottomasti rakentaa turvallinen ja luotettava tukiverkko itselleen. Esimerkiksi jos sinulla on vaikkapa paha olo, on hyvä, että sinulla on joku aikuinen, jolle voit puhua sinun murheistasi. Tai muun muassa esimerkiksi kannattaa myös tehdä sellaisia asioita, mitkä auttavat sinua vaikkapa esimerkiksi jaksamaan. Muun muassa esimerkiksi tehdä sellaisia asioita, mitkä on sinun omien mielenkiinnon kohteitasi ja mistä tulee esimerkiksi hyvä olo. Voin sanoa, se ei heti lähde se paha olo pois ihmisestä heti vaikka jonkun kanssa puhumalla tai vaikka jonkun kappaleen kuuntelemalla, mutta se lähtee ajan ja iän kanssa ohi tavalla tai toisella.